teille kertoa tänään, miksi oman uskonnon opetuksesta peruskoulussa tulisi luopua. Tehdään ensin pieniä kättennöstöharjoituksia. Mä vähän hahmotan, että minkälaista porukkaa täällä on yleisössä. Kuinka moni teistä on osallistunut uskonnon opetukseen? Murskaava enemmistö. Kuinka moni on osallistunut tunnustukselliseen uskonnon opetukseen? Joo. Niin. Se on ehkä myöskin sellainen, että jollakin on ehkä häilyvä muistikuva, missä vaiheessa vaihtuu tunnustuksellisesta, ei-tunnustuksellisesta, miten se näkyi, se vaihdos. Kuinka moni on jossain vaiheessa ollut elämänkatsomuskerron opetusta? Teistä melkein kaikki osallistuneet uskonnon tunneille. Kuinka monen uskonnollisuus vahvistui uskonnon tunneille? Onko joku kääntynyt uskoon uskonnon tunneille? Tuliko jostakusta ateisti uskonnon tuntien ansiosta? Loistavaa. Tämä vaan toimintaa. Mulla on sellainen näppituntuma, että näissä kouluasioissa liittyen myös uskonnon ja elämänkatsomuskerron opetukseen, niin omien kokemusten kirjo on suuri. Ja kannattaa olla aika varovainen tehdessään niiden omien kokemusten perusteella johtopäätöksiä. Uskon, että tosiasia on se, että uskonnon opetus saattaa olla paikoin laadukasta, ja että jotkut opettajat ovat sisäistäneet sen ei-tunnustuksellisuuden hyvin, ja uskontoa saattaa opettaa ihminen, joka ei usko Jumalaan. Elämänkatsomuskerron osalta oppimateriaali on edelleen vähäistä pienten koululaisten kohdalla, ainakaan katokaulukkalla, ekaluokkalaisilla ainakaan ei ole mitään varsinaista elämänkatsomuskerron kirjaa, mutta että toisaalta sen ikäisillä muutenkin iso osa oppisisällöstä niin tapahtuu oppimateriaalilla, että se ei ole musta niin kuin merkki siitä, että elämänkatsomuskerron opetus olisi heikoissa kantimissa. Ja yhä useammalla elämänkatsomuskerron opettajalla on jonkin sortin koulutus aineen opetukseen. Mä olen syntynyt 75 ja mun sukupolvellahan elämänkatsomuskerto on ollut niin kuin pääsääntöisesti sellaista, että ei ole ollut mitään oikein oppisisältöä. Se on ollut vähän mitä sattuu. Että siinä on niin kuin, että kun järjestäytymistä tapahtunut, että elämänkatsomuskertoon voi myöskin luottaa, että sieltä tulee ihan niin kuin pätevää mielekästä opetusta lapsukaisille. Tosin mä en ole saanut mun 7-vuotiaasta pojasta kiskottua vielä mitään tietoa itse, mitä siellä vasta elämänkatsomuskerron tunnella tapahtunut, mutta ei se ole vaihtanutkaan. Just tämän omien kokemusten takia niin, ja niistä johtuvien ennakkoluuden takia, niin edelleen jotkut uskonnottomat vanhemmat laittavat lapsensa uskontotunneille, vaikka olisi niin mahdollisuus valita se ET, että koulussa tarjotaan. Tarjotaan ET-opetusta ja ET-ryhmä. Eli sen elämänkatsomuskerron opetukseen ei luoteta, tai sitten pelätään lapsen joutuvan silmätikuksi. Sellaisilla vanhemmilla, joilla on esimerkiksi oma koulukiusaamistausta, niin voi olla niin vähän turhankin tarkkaan, tai niin etukäteen pelata siitä, ettei vaan lapsi ole mitään erikoista ja erilaista valintaa, ettei pökkää muiden silmään, ja ettei opettaja ole sosia ja koulukaverit naujailla. Mulla tosiaan mun oma poika on epäluokkalainen ja osallistuu elämänkatsomuskerron opetukseen. Eikä hän käy kirkossa silloin, kun koulussa sinne mennään. Se mun poikani koulu on tosiaan vieressä Tammelan koulu, jossa opiskelee 1-6-luokkalaisia lapsia. Joka kuudes sitä koulua käyvistä lapsista osallistuu elämänkatsomuskerron opetukseen. Eli se ei ole missään nimessä marginaalista. Helsingistä löytyy sitten jo alueita, missä on huomattavasti suuremmat ne prosentit. Mutta tämähän on asia, mikä niin kuin se todellisuus elämänkatsomuskerron osalta niin vaihtelee tosi paljon siitä, että missä päin maata ja jopa sitä, missä päin kaupunkia asuu. Näissä keskustakouluissa on ET ihan tavanomainen valinta. Ja just tämän viikon tiistaina viimeksi osallistuin keskusteluun vanhempainillassa siitä, miten koulu hoitaa elämänkatsomuskerron opiskelijoiden, oppilaiden
tasapuolisen kohtelun. Aika monet vanhemmat otti sen esiin ja kyseli. Mun pointti oli se, että kun kirkkoon kuuluvat käyvät kirkossa ja heille on muuta seurakunnan järjestämää erityisohjelmaa, niin eikö olisi oikeudenmukaisuuden nimissä vaadittava, että vähintään yhden suhteessa kuuteen siihen, paljonko on elämänkatsomustiedon oppilaita, ja se järjestettävä myös uskonnottomille jotain ekstraa. Tavallinen kouluopetus toisten osallistuessa retkelle voi tuntua lapsesta rangaistuksenomaiselta, vaikka ei olisi sellaiseksi tarkoitettu. Että ihan niin kuin matematiikan tehtävä tai äidinkielen ymmärtäminen tunti sinänsä ole rangaistus, mutta se voi lapsesta siltä tuntua. Ja on varmasti muitakin valtion voimakkaasti resurssoita järjestöjä kuin evankelis-luterilainen kirkko, jotka olisivat valmiita tilaisuuden saadessaan valistamaan lapsukaisia omassa asiassaan. Meillä on kuitenkin sellainen niin kuin valtava puolivaltiollisten kansalaisjärjestöjen verkko, joilla on huikea vahva rahoituspohja. Ja varmasti olisi intressiä kun järjestää jotain. Opettajia tähän tiistaina vielä rohjennut mitään kommentoida, mutta yksi vanhemmista sanoi, että tässä ollaan muutenkin ihan kiikunkaan puneroomassa kirkosta, että nyt siellä lapselle tulee jotakin kivaa ekstra siellä ETS, niin se kyllä katkaisee kamelin siellä. Sanoin, että syyt on vähän siihen. Ekaluokkalaisen viikko-ohjelmaan kuuluu 20 opetustuntia. Eli sen verran on kouluopetusta sen ikäisille. Näistä 20 tunnista 2 käytetään uskonnon tai elämänkatsomustiedon opetukseen. Se on liikaa molempien osalta. Menemättä vielä varsinaiseen aiheeseen, joka on oman uskonnon opetuksen lakkauttamiseen, voisi todeta, että heittämällä toinen näistä uskonnon tunnista pitäisi korvata vaikkapa liikunnan tunnilla, joita opetusohjelmaan kuuluu tällä hetkellä vaivaisesti 2 tuntia. Ja jos tavoitteena on oman kulttuurin tuntemus, mitä tämä uskonto lobby aina silloin tällöin käyttää argumenttina, niin korvattakoon se toinen uskonnon tunti sitten äidinkielen tunnilla. Mä en usko, että ekaluokkalaisella voi olla liikaa äidinkieltä tai matematiikkaa opetusohjelmassa. Onhan lukemaan ja laskemaan oppiminen pienelle koululaiselle se tärkein oppi. Mutta miksi ylipäänsä opettaa omaa uskontoa peruskoulussa on se pointti. Jos olisi välttämätöntä jokaiselle suomalaiselle oppia tuntemaan juuri oman uskonnon opetuksen muodossa kristinuskon perusteet, sen tulisi koskea jokaista lasta poikkeuksetta. Eli jos se olisi välttämätöntä, sen pitäisi olla kaikki. Eikö niin? Sillä eikö peruskoulun ajatus ole se, että mikä on välttämätöntä, olkoon kaikki. Jos on hyväksytty se, että jollekin lapsille ei ole välttämätön kuulua tavalliseen uskonnon opetukseen, vaan se on korvattavissa esimerkiksi elämänkatsomustiedolla, on myönnetty se, että uskonnon opetusta ei välttämättä tarvita. Jos sitä ei tarvita, sitä ei tarvita. Siltä osin, kun on kyse yhteisestä länsimaisesta kulttuuriperimästä, perustarinat ovat opetettavissa äidinkielen ja kuvaamataidon tunneilla. Viimeksi heinäkuussa kävin Madridissa El Pradossa, ja se oli melkoinen uskonnon tunti lapselleni. Monta tuntia tiukkaa asiaa. Tuli kerrottua Kain ja Aabel, David ja Goliat. Monenlaista pyhimystä ja totta kai ehkä hieman raamatun verisempi puoli kuvastuu siellä, mutta itse olen siinä tyytyväinen, että tuskin siellä ainakaan niin kuin sai lastani kääntymään se kuvamateriaali. Eteläinen Eurooppa on kankaalle vuosikaiden saatossa saanut. Ihan samaan hengenvetoon siis oli käsiteltyä kristinuskon perustarinat kuin antiikin tarkoitkin, jotka mun mielestä kuuluu myöskin meidän yleissivistykseen. On hyvä tietää. On hyvä lukea Raamattu, mutta on hyvä lukea Hellaan taruja. Silloin perheiden vastuulle jää, mitä vanhemmat haluavat väittää faktaksi ja minkä myöntää fiktioksi. Taidetunnilla, kuvataidetunnilla, neitseiden ja sikiäminen olisi turvallisesti samassa kontekstissa kuin jumalattaren syntyminen isänsä päästä. Molemmat ovat tieteellisen maailmankuvan vinkkelistä samaa kautta. Jo nyt
peruskoulun opetussuunnitelmaan sisältyy aihekokonaisuuksia, joille ei ole omaa oppituntia. Suuret uskonnot voisivat luontaisesti olla tällaisia, jotka määritellään aihekokonaisuuksiksi, jotka jossain vaiheessa muiden oppituntien sisällä kerrotaan, koska kyllä mä ajattelen, että ne myöskin on yleistietoa. Tämä aihekokonaisuudet, mitä se tarkoittaa, niin opetushallituksen mukaan kasvatus- ja opetustyötä eheyttäviä teemoja, jotka käsitellään eri oppiaineissa ja koulun muun toiminnan, kuten aamunavausten töissä, jossa uskonnollisen materiaalin käsittääkseni uskonnolliset tulee riittää. Juhlien, opintokäyntien, tarvitaan käydä näitä kirkkoja, kirkkokäyntiä sitten, ja retkien ja kerhotoiminnan yhteydessä. Vuoden 2004 oppisuunnitelman perusteiden mukaiset ajankokonaisuudet ovat tällä hetkellä ihmisenä kasvaminen, kulttuuri, identiteetti ja kansainvälisyys, viestintä ja mediataito, osallistuva kansalaisuus ja yrittäjyys, vastuu ympäristöstä, hyvinvoinnista ja kestävästä tulevaisuudesta, turvallisuus ja liikenne, ihminen ja teknologia. Mun mielestä uskonnot sopisi tähän niin kuin listaan aika luontevasti. Olisi niin kuin mun mielestä tärkeydeltään, merkitykseltään ihan luontevasti. Lisäksi vuonna 2009 täsmennetyn OKSUn opetussuunnitelman mukaan erityiseen maailmankatsomukseen sitoutuneella koululla voi olla mahdollisuus sisällyttää tämä maailmankatsomus opetukseen eräänlaisella läpäisyperiaatteella. Eli sekin, siitäkin löytyy ikään kuin malli, valmis malli olemassa, että miten näitä asioita sitten halutessaan voidaan tehdä jollain muulla kuin se, mutta sillä, että uskonnon opetus on osa tuntikehystä. Se maailmankatsomus voisi opetusopetuksen mukaan ilmetä mahdollisena koulukohtaisena aihekokonaisuuksina ja myös maaston valinnaisten aineiden tai paikallisten opetussuunnitelmassa päätettävien aineiden opetuksena. Tai maailmankatsomus voi ilmetä läpäisyperiaatteella katsomuksellisena aineksena, joka täydentää opetussuunnitelman perusteissa ilmaistuja tavoitteita ja keskeisiä sisältöjä. On muuten ihan kamala kakulokieltä tämä opetussuunnitelmakieli. Saa olla tosi tarkkaan tajua, mitä niillä tarkoitetaan. Tämä oman uskonnon opetus, niin sehän ei tarkoita tosiaan pelkästään elluttia, vaan oman uskonnon opetukseen liittyen. Niin opetusta uskonnon vapauden nimessä voi antaa missä hihkuloinnissa vaan, jos ryhmä tulee täyteen. Opetushallituksen sivuilta löytyy ohjeet esimerkiksi myöhempien aikojen pyhien Jeesuksen Kristuksen kirkon opetuksen välittämiseksi lapsukaisille, eli mormoneilla on siis oma opetussuunnitelma, jonka tavoitteet on määritelty. Mutta kerron teille nämä, mitä on eka-viides luokkalaisten tavoitteeksi määritelty myöhempien aikojen pyhien Jeesuksen Kristuksen kirkon osalta. Ja kukin voi nyt tykönään miettiä, mitä tämä ei-tunnustuksellisuus voi tarkoittaa tällaisen retoriikan puitteissa. Mä olen se, herra mun perheni, kun mä oon varmistaa kamaa. Niin, tällainen näin. Oppilas oppii ymmärtämään Jeesuksen Kristuksen evankeliumin merkitystä perheessä ja omassa jokapäiväisessä elämässä. Oppilas oppii käyttämään pyhiä kirjoituksia, eli kirkon ohjekirjoja, jotka ovat mormonikirja, Raamattu, oppi ja liitot sekä kallisarvoinen helmi. Oppilas oppii viisauden sanasta, kymmenyksistä, pappeudesta ja valtuudesta. Todella ei tunnustus se sana. Oppilas perehtyy suomalaisen katsomusperinteen mukaisten kirkollisten pyhien ja juhlien viettoon. No, täytyy tämmöisen, mitä on. Niin ja siellä on yhtäkkiä, missä nämä kolme ekaa palvelua, ja sitten joku sanoi, että en saa näitä läpi, jos meillä tätä ei ole juhlia, niin siellä vähän niin varoittavamman kuulosia, ja sitten on pistänyt tänne sitten loppuun tämmöisiä vähemmän kuokuttavaa kamaa. Kuten, että saa harjaannusta itsensä nauhojen puolinnasta ja näin, koska me emme lueta jokaista palvelua. Mutta nämä kolme ekaa mun mielestä kuvasti aika hyvin sen, että mitä se ei-tunnustuksellisuus käytännössä voi näiden niin kuin erilaisten loppuiden kanssa katsoa, mikä opetushallituksen sivuilta, jos meillä on niin kuin, halua saada niin kuin, pientä adrenaliinipiikkiä arkeen. Sieltä löytyy pitkälle listalle näitä erilaisia pienuskontoja, niin nämä opetussuunnitelman tavoitteet. Mä tuskin on ainoa tässä joukossa, jolle tulee näistä epämukava olo.
Kuunnako teille näistä epämukavaa? No. Minäkin kuunnella. Joos! Kyllä, täytyy tietenkään toivoa, että sitten siihen kirkon piirissä voi olla lapsukaisia, joilla on, tota, joilla on vahva oma minuus ja kyky ajatella itse, jotka sit saattavat niin myös kyetä kyseenalaistamaan sitä annettua oppia ja suhtautumaan kriittisesti. Mutta että, täytyy myös muistaa, että lapsilla koulussa koulun aikuinen on aivan poikkeuksellinen auktoriteetti. Se on jotenkin ihan musertavaa näin niin kuin ekaluokkalaisen vanhemmalle, kun tajuaa yhtäkkiä, että kyllä se luottaa enemmän siihen opettajan sanaan kuin muihin. Se tavallaan se, niin kuin, jotta se kouluopetus olisi mahdollista, niin se perustuu siihen, että ne pienet oppilaat, niin ne kunnioittaa aivan suunnattomasti niitä opettajia. Se on hienoa ja kaunista, mutta se asettaa myös aivan erityisen vastuun sitten sen osalta, että saako se opettaja kertoa lapsille viisauden sanasta, kymmenyksestä, pappioidesta ja valtuudesta. Mikäli ajatellaan, että eettinen pohdinta, sen miettiminen, mikä on oikein ja väärin, sekä elämänkatsomusten ja uskontojen maailmaan opastaminen, että se kaikki vaatii oman oppituntinsa, niin se olkoon yhteinen kaikille. Ja sanon näin siksi, että uskon peruskouluun ja yhteisiin oppisisältöihin. Ehkä yksi tunti elämänkatsomusta jo tuo viikossa voisi olla jokaiselle lapselle ihan hyvä eväs elämä. Sen sijaan, että meillä on oman puolen opetusta 2 tuntia, niin olisi elämänkatsomustieto tunti kaikki. Ja sen elämänkatsomustiedon puitteissa sitten näitä myös uskonnollisia katsomuksia voitaisiin esitellä ja käsitellä. Et kyllä ainakin pyrin unomalle lapselle niitä välittämään myöskin niinku tietoa teosella lapsi on mukassa. Ja pahoittelen soimista. Tällä hetkellä opetussuunnitelma sanoo elämänkatsomustiedon tavoitteista 1-5-luokille seuraavaa. Tavoitteena on edistää oppilaan pyrkimystä etsiä ja rakentaa identiteettiä ja elämänkatsomustaan ja sen myötä oppia hahmottamaan kokonaisuuksia, kasvaa kohtaamaan epävarmuutta ja kehittää taitojaan ilmaista itse. Tämä siis palluna kohta 1 elämänkatsomustiedossa VERT, mormonien oppii ymmärtämään Jeesuksen Kristuksen evankeliumin merkitystä perheessä ja omassa jokapäiväisessä elämässä. Jotenkin musta tuntuu, että se mormonilapsikin voi saada tästä hyötyä irti, että oppisi etsimään ja rakentamaan omaa identiteettiään. Joo, että jos niin uskonnolliset niin pelkästään niin eteläisen sisältöä, niin siellähän ei ole niin kuin mitään, missä sanotaan, että oppilaat niin kasvatetaan uskonnottomuuteen ja ateisiin. Ei se ole niin kuin, ei se ole, siellä ei ole mitään vapaa-aikeutta agendaa, siellä on tämmöistä filosofismaksua. Tunnus tutustua ihmisoikeuksien suvaitsemaisuuden oikeudenmukaisuuden ja kestävän kehityksen periaatteisiin. Oppia kantamaan vastuuta itsestään, toisista ihmisistä, yhteisöstä ja luonnosta. Sieltä löytyy myös tutustua lähiympäristöönsä, katsomuksiin ja kulttuureihin. Ehkä tämä voisi laajentaa sitä ja ajatella, että oppia ei ole vain lähiympäristöön, katsomuksiin ja kulttuureihin, vaan ylipäänsä tutustua katsomuksiin ja kulttuureihin. Ajattelen, että tämä sopisi kaikki. Eli oman uskonnon opetus on luovuttava, elämänkatsomustieto kaikille, se voi olla sitten nimeltään, jos joku sitten semmoinen, mikä nyt paremmin läpi, vaikka yleinen uskontotieto voisi olla sitten sellainen, joka ei kestettäisi, mä katson mun lapsen kanssa, aloittanut. Positiivista. Et mä en siis sinänsä ajattele, että koulun tehtävä olisi niin kun vahvistaa kenenkään uskonnottomuutta ja opastaa siihen. Mutta se, mitä sieltä niin opettajan auktoriteetin tuokin sanotaan, niin olisi paljon kielellisesti perusteltua. Se olisi minusta ihan oikein. Olet sellainen kaveri, joka on toivottavasti koulukkinut lapsia konservatorilla, niin
niin on uskonnottomana ihmisenä opettajan uskontoa. Samat opettajan kieltävää aina ihan kauhean, että hän ei ole pystynyt noudattamaan. Onko tässä olla tunnustuksen suhteen? Eli siellä saattaa opettajan kirjassa vaikka näin, että kysy lapsilta, että se on, että pitää laittaa vielä lapsi keskustelemaan Jumalasta ja Jumaluudesta. Ja semmoisia, että mun ystävä koki, että ne tavat, millä ne kysymykset esitettiin, niin olisi vaatinut sitä, että opettajan autoriteetin takaa olisi tunnustanut, että Jumala on niin samantyyppinen niin kuin fakta, kun hän opettaa kertotaululla. Se on ehkä se, mikä mä koen myös ongelmaksi. Ja sitten tietysti tämmöinen niin käytännöllinen puoli, mikä johtaa tähän, että on sanonut, että luokua, että niitä tosiaan on sitten niin kuin meren mukana erilaisia uskontoja ja osassa, jos niitä ei Suomea samassa koulussa voi olla joku niin iso määrä erilaisia oman uskonnon ryhmiä, että se alkaa olla suurta alueiden rasiteetti. Jos näitä kunnia on lisää tällaisia tehtäviä katsotaan, niin kyllä se ihan ei tarvitse ikäläisen listaamaan tämä oman uskonnon opetus. Että kyllä se on monella tavalla resurssien tuhlausta. Ja kuten todettu, totesin tuossa aikaisemmin, niin on ihan se osoitettavissa, että se ei ole täällä. Keskustelu. Toimiko tämä? Kuulin, että ainakin Ranskassa olisi kokeiltu ainakin jossain tällaista filosofian opettamista ihan pienempiä, äärettömiä ajatusta ja näin. Olisiko sellaista tavallaan uskontoa liittymätöntä uskontoa kokeilla? Joo, mun mielestä se on yksi vaihtoehto, jos miettii, että musta on hyvä olla joustavuutta sen suhteen ajatella, että mikä on se, jos mä otan oman uskonnon opetusta luovutaan, mikä on se korvaava, niin filosofia voisi olla yksi. Tämä on otsikko, jonka alla luontevasti pystytään käsittelemään myöskin niin kuin, sitten erilaisia katsomuksia. Ja lapset ovat yleensä luonnostaan filosofisempia henkilöitä kuin aikuiset sen takia, että heille maailma on uusi, että peruskysymyksiä tulee. Että jotenkin ihan kysymyksiä olevilta lapsilta on ehkä huikea niin kuin tämmöinen kuin filosofinen dilemma, jonka kaverin lapsi kysyy, miksi maailmalla on nimi? Tavallaan miten niin kuin moniin pohdintoihin ja keloihin pääsee tuollaisten kysymysten pohjalta. Mä näen tuossa valtavat mahdollisuudet. Kiitos. Joo. Kysymys tavallaan poliittisesta tilanteesta Suomessa. Kun sulla on tästä poliittista taustaa ja sä tiedät ehkä tätä kenttää tämän kysymyksen saralla, niin miten sä arvioisit, että jos ajatellaan tähän perinteisesti, tietysti tätä ET:tä on edistänyt, jos ajatellaan historiaa, mistä ollaan puhuttu historiasta tänä aikaisemmin ja vedottu siitä kommunistista taustaa ja neuvostoliittotaustaa tässä ajattelussa, mutta jos katsoo tätä nykypäivää, niin miten sä näkisit nämä poliittiset puolueet, erityisesti vaikka kokoomus? Niin. Miten siellä tähän uskonto-opetuskysymykseen suhtautuu? Ja tavallaan jatkokysymys siitä, että miten sä näet, että suomalainen yhteiskunta olisi poliittisesti valmis semmoiseen päätökseen, mitä sinä nyt edistät. Eduskunnassa ei ole mitään paineita uskonto-opetuksen luopumiseen, eikä ajatuksella ole siellä laajaa kannatusta. Se, mitä kautta se paine voi syntyä ja jolta jonkin varoja näkyy, niin on helsinkiläinen kuntapolitiikka. Ja se on oikeasti ihan lirissä sen takia, että niillä menee niin pitkät pellit niihin erilaisiin uskontoja ryhmiin. Ja se on niin kuin, kun se raha puhuu, ja sanotaan, että yhtäkkiä sanotaan perussuomalaisiltakin kukeen niin kuin tämmöiselle hipimmälle maailmankatsomusjutulle, kun joutuvat maksamaan islamin opetuksen järjestämisestä. Että kyllä mä otan tuon kypärän pappisiipeikin kokoomuksessa, niin jonkin verran olisi näin tämän tyyppiset argumentit voi puhua, mutta Helsingissä se lähtee se paine. Mä olen Laura Mäntysalo, mutta on varmaan puheeksi. Kommentoin, että filosofia lapsille löytyy jo esikoululle ja alkuopetukseen. Esimerkiksi Nukkesairaala on tämmöinen suomennettu. Ja tämä, että mikä se oppiaine olisi? Mä olen sitä mieltä, että minkälainen uskonto sinne nimessä ei välttämättä olisi hyvä, koska se helposti kopioisi uskonnon opetusta. Niin sitten se lipsahtaa vanhaan siihen vanhaan, se on ilman muuta riski. Mutta kulttuuriopetus, kulttuuritieto,
jossa lähdetään siitä, että kaikki kulttuuri ei ole vain niitä uskonnollisia kulttuureja, vaan meillä on yhä enemmän arvo- ja aatemaailmaa, joka liittyy johonkin muuhun kuin uskonnolliseen näkemykseen, joten tämä kulttuurista lähtevä olisi minusta hyvä juttu. Niin, kyllä. Siinä on, ja siinä on se hyvä puoli, että ainakin olen ollut aina tosi kiinnostunut myyteistä ja mytologioista. Et vaikka minulla on niinku tiukasti tieteellinen maailmankatsomus, niin minusta on kiehtovaa tutustua niinku erilaisiin tarinoihin ja kansanperinteeseen. Ja olen motto-ihmisiä, minulla on tällä hetkellä, mutta tämän hetken mottoni on shamaani Ukurilta. Veneeni on kevyt ja nopea. Se alkaa uimahyppuihin, mitä on mahdollista. No niin, eiköhän me kiitetään Roosaa tästä näin esityksestä.